Heikki Kaitsu. Nyt meillä on Lappeenrannasta tullut väki tänne. Meillä on ihan Viipurin rinkelit tullut tänne. Meillä on... Nyt mun on pakko mennä kysymään, kun mä unohdin. Saimaan norppakin olisi, mutta se oli kaukaan. Eläkeläisten kerho. Kiitos. Nyt se tuli ihan oikein kaukaan eläkeläisten kerho. Tervetuloa koko Lappeenrannan sakki. Ai. Vanhoja poikia viiksekkejä. Tämä on tämä Saimaan norppa. Kukas tietää teidän kaukaan Lappeenrannan väestä, kuinka paljon näitä norppia Suomessa vielä on? Saimaalla on 56. Saimaalla on 56 norppaa enää. Elikkä meidän on niin kuin porukalla pidettävää huolta, että ne ei lopu, eiks niin? Joo. Tästä pidetään huolta, joo. Meillä on nimittäin... Säkin oot ajanut viikset pois, jotta meillä on... 55 norppaa enää jäljellä. Hyvä. Jaha. Tänään on niin surut pois ja kukka rintaan pohjalta tämä lauantai-ilta. Teillä on oikein kukat täällä ja tervetuloa mistä päin ihan kädestä päivää. Mauri ja Perttelistä. Mauri ja Pertteli. Panepas tuo vähän eteenpäin. Pertteli, vähän tarkemmin. Missä päin Perttelistä? Pertteli on Salon naapurikunta. Pertteli. Mitenkäs oot viihtynyt Perttelissä päin? Hyvin. Syntymäkuntani. Joo. Edelleen asut syntymäkunnalla. Kyllä. Nykyään se on vähän yleensä, että melkein joutuu työn perässä muuttamaan pois paikkakunnilta, mutta sä oot viihtynyt siellä. Joo, no siellä on työpaikka löytynyt heti. Perttelistä? Joo. Joo. Älä sano ammattia, mutta minkä tyyppisiä hommia siellä päin teet? No se on semmoinen muun firma, missä olen jo. Aha, selvä. Tämä paljon. Mitäs B? Terve. Okei, mulla on erittäin hyvä etunimi. Se on Kari. Niin, ja kiitos. Mä olen Espoosta. Ja kotoisin mä olen Itä-Suomesta. Itä-Suomesta? Ja työn perässä. Työn perässä ja sä ollut lähtemään työn perässä. Kyllä. Miten sä oot viihtynyt täällä etelä? No erittäin hyvin. Ehkä välillä liiankin hyvin. Joo. Mitäs työkaverit sanoo, kun läksit tänne? No, mitä huumorimieltä vaan jo. Huumorimieltä? Niin. Ja, joo, se on hieno. Se on ainoa oikea tapa. Mitäs A, terve? Terve. Mistä päin? Veijo tuolta Oulun liepeiltä. Oulun liepeiltä? Mistä, miten korkealta Oulusta? No vähän eteläpuolelta Tyrnävältä. Tyrnävältä? Eli minkä Tyrnävä siellä lähellä? No siellähän ne on vierekkäin. Vierekkäin, joo. Mitäs siellä teidän syksyyn kuuluu? No se on ollut semmoista sadonkorjuuta lähinnä. Sadonkorjuuta? Mm. Joo, selvä, hyvä. Ja tässä on meidän nämä tyylikkäät miehet tänään ja oi, tämä meidän nurseri täällä. Tuolla on tuolla. Tuolla on ihan omat duunikaverit tuolla nyt liikkeellä, mä huomasin. Sä? Möykänyt koko teidän sakki tuolla pitää peukkua pystyssä, miten tässä käy. Missäs päin sä nyt ootkaan sitten? Tampereelta tullut tänne. Ja onko noin tamperelaisia tuo teidän koko sakki tuolla? No ei taida olla kuin kaksi. Yksi on Jyväskylästä ja yksi Vammalasta. No niin, joo. Invaliditeet on svenska. Joo. Selvä. No teillä on hyvä sakki täällä kannustamassa. Onko ne tehnyt sun kysymyksetkin? No, osaksi? Puolet. Puolet, selvä. Mikä on teidän ensimmäinen ryhmäkysymyksenne? No joo. Mitä pidät vaaleanpunaisista elefanteista? On tosiaan ryhmäkysymys tämä. Mitä sanoo A tähän? Ne on huumorin kannalta oikein tarpeellisia olioita. Huumorin kannalta tarpeellisia olioita. Mitä sanoo B? No ne on oikein kivoja pikku eläimiä. Mä en tiennytkään, että norsu on pikku eläin, mutta... Mitäs C? Ihan se pönäkäsi, mutta harvemmin tapa. Mutta kuule lukaupas. No niin, siinä meni norsupuoli. Joo. Täällä sitä vaan porukalla kärsitään. Mitäs sitten? Sitten kun mä oon kauhean lainailee, niin sä lainaat mulle uutta autoasi ja mä palautan sen auton sillä lailla, että mulla on ratti kaulassa. Miten reagoit? Aha, siis tää on sun normaali tapa. Mitäs tää sanoo B? No, mä ainakin ekana otan sen ratin sun kaulasta pois ja annan pusun poskelle. Wow! Ei voi olla totta! Onko näin, jos joku mimmi tuo sun auto entisenä tohjana ja niin teet näin? No jos sä ainakin mun auton tuo, niin sille saa tehdä niin. Hyvä, mitäs se? No mitäs? Elvytellään ensiksi ja sitten käydään vakuutusyhtiö. Sä selvittelet ensin ja sit pidät vakuutus. Elvytellään vähän ensin. Aha, katsotaan, tää on elvytysosa. Mitäs sanoo tähän sitten A? No minustakin on tärkeintä, että sinä olet kunnossa ja ostetaan huomenna uusi auto. Wow. On paikallinen Lassila tai sitten mä haluaisin herrojen kotioloista, että kun avaat kotioven,
Tuleeko vastaasi homeinen juusto, likaiset sukkasi vai kotoinen kynnysmatto? Toi on kyllä taas oikein nurserikysymys. Mitä sanoo tähän se? Kotoinen kynnysmatto. Tulee vastaan, kun tulet ovesta. Joo. Onko sulla joku teksti kynnysmatossa? Ei ole. Kysytään nyt samalla, minkälainen asunto sulla on. Onko siellä kotiväki paikalla vai ootko yksin? No, kotona on parhaalla asuntosäästäjäni. Asuntosäästäjä, jaha. Mitä sanoo tähän A? No kynnysmatto on sieltä tulee ja kyllä siinä joskus ne sukatkin saattaa olla. Sukatkin sitten sieltä tulee myös epämääräinen joukko koiria ja muita eläimiä. Ahaa. Epämääräinen joukko koiria. Onko sulla monta koiraa? No, niitä on kaksi. Sano rotu vielä. Karkeakarvainen saksan seisoja ja perhoskoira. Melkoinen. Terveisiä vaan koirille. Saanko mäkin lähettää? Saat lähettää. Koirille terveisiä. No niin, tänne. Kotiin. Tänne sitä on tultu haukkumaan ihmisiä. No, seuraava, B. No, mulla on asuntona semmonen pieni yksiö ja siinä on kynnysmatto, jossa lukee tervetuloa taas. Tervetuloa taas. Ahaa, tämmöset. Aika mielenkiintoisia miehiä on meillä nyt. Mitäs sitten? No sitten niin, mitä yhteistä on sinulla ja herran numero 47? Tietääkö kaikki, kuka on herran numero 47? Terveisiä vaan Petelius, nyt se tulee. Mitä sanoo B tähän? No, mun mielestä ei yhtään yhteistä. Eikö? Ei. Teillä ei ole mitään yhteistä herran 47? Ei, koska mä oon katsonut niitä ohjelmia, niin mun mielestä ei kyllä ole. Aha, mitä sanoo tähän C? Jaa, todellinen miesten mies. Todellinen miesten mies. Todellinen miesten mies. Jaa, minkälainen on tämä A sitten? No, mullakaan ei ole tapana vertailla itseäni muihin. Jaha, tää onkin melkoinen. Aha. Oletko juhlien hirpeä hidalko vai kunnon kavalieri? Niin, tää on aika tärkeä kysymys. Mitä sanoo tähän A? Mulla on tapana käyttäytyä kunnollisesti myös juhlissa. No, mitä B? Kunnon kavalieri. Kavalieri, entä C? Kunnon kavalieri. Jaha. Nyt on alan miehet täällä. Nyt otetaan se matkakäyrä ja hoho! Eikö mennyt äkkiä muuten nyrsärit ohi tää homma? Meni se. Nyt se on nimittäin puhe, että vaihdetaan paikkaa, niin kuin sanoo tämä paikallinen TV-ohjelman ruutuessa juontaja. Nyt on pojat sekaisin. Nyt lähtee meidän, ja nyt katsotaan, meidän kannatusjoukot on tuolla ihmeessä. Joku sieltä nyt lähtee reissulle ja pojesta. Joku sieltä lähtee. Siinä on kolme A, B ja C ja jollakin on aika paljon plussia siellä. Kuka voisi olla? Ei ole. Niin. Joo, kyllä mäkin luulen. Kuka? Aan. Siellä on kolme melkoisen vakavaa miestä nyt ja joku siellä jännittää kauheasti, missä se nyt on aasilin. Tai mitä veli tietysti, missä se on, kunhan se lopulta löytyy sieltä. Arvaa vaan. Auta joku sieltä. Aloitetaanko oikealta? Ei ollut siellä päinkään. Sieltä löytyy pihän A. Tervetuloa. Noin. Vau, wow, nörseriosasto. Nyt jäbät, katota. Annapa sieltä pois. Nimittäin tällä miehellä olisi ollut, tää oli melkoisen mukava mies. Hän olisi lähtenyt Italiaan Milanoon. Voi voi, Italia meni Milanoon. Ja tälle mukavalla C-miehelle olisi ollut kuka? Oi oi, melkein Skotlanti. Laihia. Oi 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 oi. Voi hyvänen aika, Kairoon lähteepä tämä. Sanopas, minkälainen käsitys sulla on Kairosta? Kuuma paikka. Kuuma paikka. Mitäs muuta siellä on kuin kuumuutta? Siellä on kivat, eikö se ole kivat Rubikin kuutiot siellä, mitä voi käydä isoja kiviä. Ja siellä on muutenkin, nimittäin tuohon matkaan sisältyy sitten ihana matka sinne alas, ihan sinne Luxoriin etelään sitä Niilin vartta pitkin, että se tulee olemaan aika mahtava reissu, sanoisin pelähän nam. Ei muuta kuin pidetään peukku ensi lauantaina, ei kun siis jatketaan kohta, siis aplodit nyt, kiitos, taputtaa.